Moi! Moikka moi! Mä teen tällaisen krovideon taas, koska mitään tekemistä. Muutakaan tekemistä ei oo. Ja mä olin siis mansikkamaahan silloin viimeksissä. Ja ei ketään. Yleensä täällä on joskus niinku silleen. Tää on kiva. Haluaisin ottaa itekin, mutta en oo nyt viittinyt mennä. Niin. Siis niinku tonne ei pääse. Miksei? No jaa. Kuitenkin. Ranta. Kiva. Mä en ole käynyt ennenkin. Ranta on silleen niinku kiva. Sitten sen vieressä on joku laivamaa sitten. Että joo. Mä haluan kiivetä tonne. Mutta banaani. Mä en voi. Ylös. Kun polttaa itseni. No jaa. Uidaan, ei jaksa. Kato. Se on vähän niinku sellaisia kuumailmapallot. Tossa niinku silleen. Näettekö sitä? On kivoja. On tonne. Miksi mä en pääse? Nyt mä en pääse. Ärsyttää niin kovasti, että... Mutta en mä pääse sinne. Mutta kuitenkin kannattaa käydä täällä. Mä nyt tähän tuhlaa koko aikaa. Mutta... Suomi 2, silloin 21. Vai onko? Miks kaikki on? Siellä on ainakin 1. Tuo ihan mahoton. En mä tonne tuolillekaan halua istua. Mutta joo. Mä haluan nuo siivet, vaikka mulla on ne jo. Soteen värrästävä tykkäin. Silleen mä otan täällä hatun. Eli toi kysyi multa tradeet. Mitä se haluu? Aha. Mulla onkin 5. Se on varmaan. Ei, se on 2. Ainakin. Ota pupumaskin. Mä sanon sulle, että pupumaski. Tää on aika halpa.
Okei. No. Tää on ärsyttävää. Mulla on VL, 5 VL, 2 VL, 2 VL, 30 VL. Kolme VL, 5 VL. Mä en ikinä tiedä, että partan on kallis. 5 VL, 50 VL, 12 VL. On tällaista. Tekee. Mä sanoin sille, että on tekemässä tubevideoita. Sori, jos mä oon hidas kerran. Joten se piiloon. Kukaan ei näe mua. Mä oon aika nuubi. No, mä oon vaikka tänne. Joo. Okei. No, mä oon kuvannut 8 minsaa. Miksi? Tästä on tylsä. Geijät. Kiva. Niinku, kun mä en käynyt yhdessä maassa, tää tausta kans, niin siinä yksi joku outo tyyppi, se vaan oli VL, ota ne! Sit se oli silleen pettynyt, sit se vaan miksi ne ei tuu, lakaaks mulla? Eihän niitä ei saa. Sit se oli silleen, saahan no näytellääks enää? Mä olin silleen, joo näen, mut kun ei oo oikeita. No kyllä ne on. Mä olin silleen, okei, sun mielestä, mut ei mun mielestä. Eli mielipide. Sit se jatkoi vaan sitä rampaamista sinne ja mä olin ihan tosissaan, niin mä sanoin silleen, että ei ne ole kukaan niinku. Joo. Joo, tällainen. Mikä tää on? Miksi vaan VL? Tai en mä nähnyt. Sillä.
Ai niin, miksi mä puhut? Tai ärsyttävää. Mut eiköhän tää Growtopia-video ollut tässä. Jos tykkäsit ja pelaat Growtopiaa, niin kommentoi siitä, mikä sun tyypin nimi on. Graves, jos sulla on. Pistä isot paikut ylös, jos tykkäsit. Ja tilaa mun kanava. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!